Haista vittu! Me vittu! Satana! Voi satana! Ei, satana! Vittu! Yeah,
Vitun mulkku. Perkele! Voi vittujen kevää! Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Satana! Voi vittujen kevää! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas.
Kato, Kesselin perään nassikka saanut murropaketista ajokortti. Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimitaan? Kyllähän se minä näistä veristävistä silmistä ja paskanehoista arvasin, että tästä tulee minulle onnenpäivä. Olkaa hyvä, tervetuloa uudestaan. Painu vittuun, saatana. Saatana! Vitu mulla. Oi vittu! Painu helvet! Jumalauta! Voi vittujen kevää! Tujen kevää! Painu helvettiin!